No niin, ja sitten on taas mennyt muutama päivä ja niin kuin näkee, tukkakin kasvaa nopeammin kuin voi kukaan tehdä. Mutta nyt ruvettaisiin tekemään Fiattia ja täällä on nyt vähän tämmöistä, täällä ei ole pitkä aika, siis tää on ollut niin kuin varasto, täältä on kerätty ihan sama. Mutta mulla jäi niin kuin aina kaikki jää vaiheeseen, niin tämä lämpärin asentaminen. Tämä lämpäri oli ennen tossa ja sitten meni suoraan pakoputki ulos. No sehän tuli aika kuumaksi, niin ei se ollut hyvä. Sitä piti käyttää vaan ihan pienillä tehoilla. No sit mä laitin se lämpärin tonne ja mä tein tämmösen ja ulos. Ja sitten se pienen hannan tai tulpan, että saa otettua vedet pois, koska siitä tulee vettä. No sitä vettähän tuli sit ihan älyttömästi. En olisi ikinä uskonut, että voi tulla niin paljon vettä sit pakokaasusta. Ja nyt mä pistin sen takaisin tonne ja vähän matkaa tommosta ja tämä putki pitäisi liittää tohon ja se menee ton ulos. Laitetaan vähän villaa tohon. Ja toi sähköpatterillahan tätä pidetään peruslämpöä ja sit kun täällä jotain tehdään, niin sit käytetään, kun ei tommoista voi pitää tuossa ilmavalvonta. Nyt otetaan tuolta toi pönttö, kun läpivienti ja käydään maalaamassa se hallilla. Joo. Se oli helppo maalata ja nyt hitsattiin kaikki putket noin tohon ja tämä. Ja mä mietin, olisiko tämä tarvinnut laittaa vaakatasoon, koska tosiaan silloin kun se meni toisinpäin, niin sieltä tuli niin paljon vettä, mutta ei sieltä nyt voi tulla vettä, kun tämä on ainakin ihan kuuma. Sitten ja se menee alamäkeen koko matka. Jes. Ei täällä kyllä oikein ilmavaihto toimikaan. Mut nyt kun ollaan vähän aika, mikä se on, palovahtina, koska aina pitää jäädä, oliko se tunniksi. Ne ollaan nyt melkein tunti tässä, kun saakelee ikään tiedä mitä tapahtuu, kun vähän hitsailee. Mutta ei täällä nyt mitä sen ihmeellisempää on. Katsotaan vähän nyt tätä Fiattia. Se on tuo moottori, jos mä nyt ihan muistan, niin tuo moottori on alun perin Ritmo Abarthista. Ja oliko siinäkin lohkossa jotain parempaa, mitä niissä normit vinkkämeissä, mutta joo, en tiedä. Ja tää on mulla ollut varmaan 10 vuotta. Ja se toimi ei katsastettu, sit se jäi 2-3 vuodeksi. Ja sit mä laitin se liikennekäyttö taas, muutoskatsastin, tehot mitattiin, ei ole paljon tehoa, niistä mä en tiedä mitään. Ja sit se jäi taas. Ja mä ajattelin, että no tehdään pakosarja upgrade, koska siinä oli Kroman tai Teman turbopakosarja, mikä niissähän se moottori on tällä poikittain. Niin se ahdin oli täällä, koska se tuli näin. Ahdin on Carretin T3, mun muistaakseni. Ja toi ohjausteostin oli pitänyt ottaa pois. Ja tämä ohjaus ilman tehostinta, se on ihan tosi raskas. Ja mä halusin siihen tehostimen takaisin. Ja lada-ajoilta mulla oli jäänyt tämmönen sähkönen. Venäjältähän saa ihan mitä vaan ladoihin, mutta ei sitä saanut sen. Ja mä ajattelin, että no, joka tapauksessa täytyy upgradeettaa moottori, niin kaveri teki komian pakosarja. Sitten se ahdin saadaan tähän niin järkevästi. Ja
Mut sit mä sattumalta löysin jostain arabimaista, mä muista jostain, sai uusia tehostamattomia hammastankoja. Niin mulla on uusi semmonen ja vanha liito hammastanko ilman tehostinta. Mut siinäkin oli kannakkeet oli erilaiset ja rattiakseli erimittainen. No, ne kannakkeet mä hommasin ja rattiakselin mä hommasin. Ja etuvilkku, tää oli täysin morjes. Ihan kaikki tuolla, niin mä laitin ledit ja ajattelin, että no mä pistän ne sillä kun ei tahtunut löytää noita tumpia. Mä olen ne nyt saanut kans niin tommoset tai no ei kyllä ne ihan kunnolla siellä. Tommoset ledihommat pois ja pistetään ihan kunnolla. Tää on muuten semmonen suht ruosteeton, mut siinä oli takakaaret oli vähän rapsakat ja siihen aikaan myytiin paljon näitä, onko nää niinku Starletin kaari, mut vähän niinku yleismalli kaaret. Ja mä ajattelin, että no nehän menee siihen, että ei tarvii ruvet sit hitsailemaan mitään niitä kaareja. No ei täällä nyt vielä oikein näin. Niin ne on kaikki nää on niinku tehty. Mut mä en oo tyytyväinen millainen tämä on. Ja sit siihen piti laittaa noin paljon niittejä, koska se aina irvisti tämmönen. Ja kun mun mielestä ei siihen aikaan saanut semmosia muovijuttuja. Ei silloin ollut Kiina-kauppaa, Temu ja AliExpressia sillä ja muutenkaan. Mutta se ehkä niin, kumminkin, niin mä koitin tommoset laittaa. Ja nyt tehdään olisi vaikka mitä muovisia levikkejä. Niin mulla onkin hallis on muoviset levikkeet ja mä mietin, että pitäisikö nämä ottaa nyt pois ja kokeilla niitä? Vai annettaisiko ne sit vaan olla? Tähän etupäähän ne istuu paljon paremmin, koska otetaan tommoset pois. Ei oo vielä siivoaminen alkanut. Voi. Noniin. Täältäkin se Tämä kaari on niin pitkä ja matala. Nämä on niinku venutettu nämä ja lasikuituhan ei oikein, ne on aika pingotuksessa, mutta en mä tiedä. No, katsotaan sit. Siellä on, perässä on toi isompi perä, kitkalukko, 103.2 Fiatin. En muista sitäkään. Kartani on lyhennetty, koska se on isompi se perä. Ja sen toimivuudesta nyt ei vielä ole tietoa. Sitten jarruina on ihan perusjarru, mutta on satulat. En muista, oliko ne turbouunon vai? Niissä on isompi mäntä. Ja jarrut on kyllä, ne toimii hyvin. Mä ajoin tämän kanssa Ahvenistolla ja en mä osaa ajaa lujaa, mutta ei niissä ollut mitään ongelmaa. Ainut, että toi jarrupää sylinteri, se pitäisi vaihtaa isommaksi. Siihen taisi mennä joku Skudon pääsylinteri, se on vähän isompi. Niin ja toi moottori sit, niin oliko siellä on ihan turbot, heman, männät, puristussuhde niinkin alhainen kuin joku 8 vai 8,5, en muista sitäkään, mutta vähän semmonen old school moottori, että semmonen kaveri silloin kasas, mitä autotallista löytyi, mutta on erittäin pätevä tekemä moottori. Moottoriohjauksen on Delta Integralen, missä on lastu. Joo. Ja onko muuten sama Magnetimarillin EQ kuin Ferrari F40? En ole tarkistanut numeroja. Joku voi korjata, jos mä olen väärässä. En tiedä.
Ja siellä on tämmöiset kuppipenkit. Takapenkit on muutoskatsastettu pois. Täällähän se hammastanko on. Ja tässä on ne kannakkeet, kun toinen on pieni. Sitten kun on tehostettu, niin molemmat on niin iso ja lyhyempi tai pidempi rattiakseli tarvitaan. Jes, se ei ole mutko heittää ton paikalle ja hammastanko paikalla. Tuo ahdin tietenkin ja pakosarja. Ja kuuleri, tähän oli hienosti tehty. Syylari on tässä ja kuuleri, sekin on Integralest. Se tulee tähän pystyyn. Se on tosi kompakti tämä moottori. Mitä mun pitää? Niin, vaikka puristusuhdet vähän, mutta se ahdino, se herää tosi alhaalta ja se vetää ihan peräti jostain ihan 2000 kierroksesta ja ihan loppuun asti. Ja tosi hieno auto ajaa. Niin kuin joku kommentoikin viime videolla, vai mihin se oli, että hänelläkin on joskus ollut Mirafiori ja on yksi parhaimpia autoja ajaa, varsinkin sorapätkään. Ja on kyllä, se on niin hyvä ajaa, varsinkin kun on tuo lyhytkeppinen. Täällä on Coupe Fiatinkin noita. Lyhytkeppinen laatikkoja. No. Noin. Ja siellä on pakoputkeja. Ja tämä on ollut automaattikin joskus. Ja mä muistan, kun joskus ei lähde käymään. Että ei tapahdu mitään. Mä ajattelin, että no niin, siinä se on. Kaikki maailman Italia sähköviat ja mitä kaikkea kun kuulemma on. Ja ei mitään. Ja sitten nousee sauhukin jostain autoalta. Ja siellä johto törröttää. Niin se oli toi automaattilaatikon se, että jos se ei ole jarrupohjas tai peellä tai jotain, niin se otti siinä jonnekin maihin kiinni. Mutta joo, se on tämmönen hauska muisto. Joo. En mä sit tiedä. Niin, sit tuo ovet. 2 ovea. 1 ovi pitäisi olla valmis. Tämä on niin Super Mirafiori ja sitä mallia, että siellä on kyljissä se muovit. Ja mä halusin ne pois. Niin täältä on otettu tai hitsattu umpeen ne reijät ja jotenkin yritetty pakkeloida. Ja mä olen tämmönen, pakkelointi ei jonkun tarvitsisi tulla opastamaan. Mä maksan vaikka 100 € tunti vähän aikaa. Joku näyttämään millain pakkeloida ihan oikeesti. Ei hitsi. Joo, kun niissä oli kyllä niitäkin vähän hitsattiin sieltä alhaalta. Mut muuten on kyllä, joku on massannut tätä autoa. On kyllä niin paksu pohjamassa ja rupeaa olemaan niin kuiva, että se tulee kun sipsit vaan varisee, että se tarvitsisi kyllä joskus kaapia kaikki ja uudestaan, mutta ai että tää on yksi niistä autoista, että en ikinä luovu, jollei ole pakko. Tulisiko? Niin, no nyt ei ihan just ei päästä tonne, mutta siellä on. No mä selitän sit, kun mä ruppe siivoamaan tätä. Teijä ei tarvitse katsoa sitä, kukaan ei jaksa katsoa, kun siivota. Kyllä nyt on tullut Corvetten ensimmäiset upgrade-paketit ja nyt on pakko vähän avat ja katto. Oh. Mitäs täältä sit tulee? En tiedä, mutta on semmonen puukko, että ei kyllä auki saatti. Jaha.
Returns, ei. Jos on väärä, niin tilataan uusi eikä mitään. En tiedä, mut paina kyllä synti. Aika cool. Ei saakele. Ei! Kaikki hyvin. En mä tiedä mihin tämmösen sais. Toho. Pukko. Opla. Tulenko mä siinä vähän? Noniin. Kuhan ei nyt saataisi pitää tämän puukkoi oikeesti. Tämän kanssa täytyy saada teippi. Kyllä nyt on melkoinen. Ei. En tiedä, mut ei ainakaan jousittamaton massa vähene kyllä. Mut tämä ei mahdu täältä pussista ulos. Kyllä. Isompaa jarru. Satuloi täytyy odottaa vielä vähän. Juman keuta on painava. Ei oo keräämistä. Ei oo valurautta oo. Mä tässä vähän hunteerasin, kun täällä ei oo paljon mitään monen vuoteen rakennettu tässä paikkaa. Kun täytyy vähän mennä investoimaan työkaluihin. Hallis on aika paljon kaikki, mutta jos menis ostetaan räikkäsarja, missä on hylsyt ja nämä jotain lenkei ja screwmeisselei. Eikös niillä pärjätä, kun täällä ei ole muutko tämmöistä sekasortosta ja täällä ei ole yhtä 13 ja ei yhtä 10. Kaikki muitkin on kyllä, niin lähdetään, että mä luulen, että otetaan korvetteja ja lähdetään hakemaan vähän työkaluja. Yes. On meteliä kerrakseen, kun tuo kompurekin huutaa. Nyt se on hiljaa. Oi, kyllä tää aina tuntuu niin matalalta. Tuossa on hauska tarina Mirafioreista, kun tämmönen yksi kaveri, tai tämmönen, ei oo mun kaveri, mutta tämmönen tyyppi, kun varmaan koko ikäs harrastanut Mirafioreja. Niin hän halusi rakentaa farmari Mirafiorin tämä. Silloin kun ajettiin ralli, niin tiimillä oli tämä huoltoautona farmari Mirafiori. Oliko se sitten semmoinen mustakeltainen apartiväri ja iso kattotuoli. Semmonen täytyy rakentaa. Ja vitsi, en muista, oliko 1,5 vuotta vai 2 vuotta oli etitty aihio. Ja sit löytyi, oliko niitä 2 vai 3 vaihtoehtoa. Ja paras aihio oli semmonen, mikä oli, en muista, 10 vuotta, 7 vuotta maannut jossain pellon kulmassa niin pusikossa. Se oli paras aihio. Et se on kyllä jännää, miten johonkin aikaan jotkut autot, niitä farmari Mirafioreja varmaan oli aika paljon joskus. Ei oo enää. Se on kyllä toisen kanssa surullista, kun paljon historiaa kato. Joo. Työkaluhaku vähän
vähän venyi, kun tukkakin lähti päästä. Oli niin hieno auringonlasku, että oli ihan korvetevärinen taivas auringonlasku. Niin vähän tuli sit ajeltu. Ja se tuli todettu, että toi valoi tossa ei ole, ei mitään, ei edes huomaa pistää pitkän päältä, ei mitään vaikutusta mihinkään. Täällä on tuo lämpäri pöhöttämässä nyt hienosti. Hiukan on tommoista maalikatkua, kun en pistänyt, tai on jotain kuumakestomaali, mutta ei sitä parasta CRC, mitä se oli. Toki sekin haisee en vähän. Siinä pistetään ovi kiinni. Joo, katsotaan mitä tuli hommattu. Olen pahoillani, jos toi lämpärin ääni tuolta vähän kuuluu tuo, mutta annetaan vähän aika lämmet. Ostettiin 0,5 tuumaa hylsyi, lyhkäsi ja pitki. Ai hitsi muuten, näistä puuttuu. Eikö 16, 15, 18. Joskus puuttuu ne ja sit kyllä niitä sit joskus tarvitaan. Pikkuräikkähän pitki hylsyi. Mä otin kaikkeista halvimpi. No pajalla ei varmaan ole sitä halvin, mut kyllä ne autotallissa menee ihan mikvaa. 15 ne, koska jatkovarsi. Näistä puuttuu. Täällä on 13, 14, 17. Niin 18 ne hylsy piti. Nämä on aina kätevät joka paikassa. Sitten on vähän 10 ja 13 tassi ja lyhkänen jatko ja räikkälenkki 13 ja pikkuräikkä ja lyhyt jatkovarsi ja Chrome Vanadium DIN-merkkinen 13 ja pikkusi jatkovarsi ja räikkä, iso räikkä, 0,5 tuuma. Ei se nyt iso, no joka tapauksessa. Eikös niillä sit jotain saadaan ja Lissa saa sit kumminkin. Millaista tämä vähän kiinnostaa. Mulla oli se lämpömittari. Juhu. Onko tämä kuin... Tässä on tämmönen, koska tää on tosiaan niinku toisin päin ennen, niin mä ajattelin, että se kiertää molemmista. Kyllä se piru on... Ei, tämä on niin kauhean. Se onko 20. Onko sitten? Kui se täältä on lämpimämpi. Häh? On se ihan. Joo. Kato, täällä rupeaa olemaan jo. Kato, onko se heijastaa jotenkin varmaan tuo. Juu. Täällä nyt ei oo. Ei täällä ole lämmin. Mä laitan, mulla on täältä tämmöstä. Mitä tämä on, kivivilla semmoista, niin mä tungen sen sit täyteen. Kyllä se toimii. Nyt saa talvi tulla. Ollaan vasta kevät. Yes. Mä tuossa yli nukuin ja kun täällä on tämä. Mähän sanoin, että se on hiukan pingotuksessa ja mähän otan tämän pois, koska mä haluan nämä kaaret koriväriin. Mutta mä en halua niitä ei koriväriin. Niin tähän on tarkoitus ottaa nämä kaaret vielä pois, vähän hioa ja sitten maalata ne tällä värillä. Ja sitten pistää takaisin.
niin siinä samassa, kun se otetaan pois, tai ne kaaret, niin sitten me voidaan sovittaa, kun mulla on tämmöiset täällä. Tämmöttes. Paketauto on hyvä, kun se toimii vähän niinku paniikkivarastonakin. Kyllä siellä on jos jonkinnäköistä. Ei katsota sinne. No ne. Koska tämmönenhän on niinku valmiiksi jo tämmönen niinku pitkä ja matala. Just semmonen kuin on Mirafiorin kaari. Ei. Se ei tuu siinä sopimaan. Mut joka tapauksessa mä otan tämän kaaren irti ja sit sitä voidaan sovittaa vähän paremmin, mutta mä luulen, että tämä ei siinä men hyvin. Ja lyödään tuo sit paikalla. Kyllähän toi nyt jotain lasikuitukittiä tai tähän mä meinasin, eikös näihin jotain semmoista tiivisten juttua, mutta mä ajattelin, että jos sikakitti vetäisi tohon sit. Tämä auton tarkoitus ne olisi, että sen kanssa päästään ajamaan. Ei sen tarvii olla kaunis tai mitään semmonen. Kulkee se kamalakin auto. Mut miten se sanotaan ne formuloissahan, eikö se ole, että kaunis auto on aina nopea? Eikö siellä ole joku Ferrari Enzo sanonut näin vai joo? Periaatteessa sit Fiatin tarttis olla kaunis, mut tämän ei tarvi. Juu! Mä vähän tyhjensin tätä toista puolta ja en muistanut, että täällä on ovet on vielä paikalla ja onhan tässä mä kännykän kanssa näytän vähän valoa, kun täällä ei ole mitään valaistusta. Tämmöstä mä sit on. Katsotaan. Oi että, siitä on aikaa kyllä kun Täällä on Coupe Fiatin lattiamatto. Näin nyt pistetään. Ei, tää on ihan kova. Tommonen on äkki harjattu ja juu. No tuolla on nyt toi. Mä luotan, että sekin on hyvä se. Mut täällä on kato nämä. Missä oli ne muovi, mä en tiedä miksi ne listat, mitä ne on, niin ne täytyy sit ja tietenkin kun ne heppaa, niin sillä mulla kävi tuolla noitten toisten ovien kanssa, ne meni ihan, tai siis näin ja kun vetelee ja sit pistää pakkeliin ja se ei hitto, se ei oo mun homma. Mut tästä ei tehdä kaunista. On mahdollisimman äkki tämä kunto. Ai että. Täällä on vielä oikein tämmönen bensanpaine mittari, mekaaninen oikein. Ja sit old school seosmittari. Kyllä. Joo niin, misäs se valo taas? Niin tämä takakoppa, tämähän oli tehty silloin, että tonne tankkivaruste läpi on laitettu pumppu, niin se blokkasi tuon polttoainemittarin sen kohon, niin se ei toiminut ja mähän sit Kiinasta tilasin tämmösen surgetankin, mitä se on suomeksi. Mä siirtoon, ei
No, joka tapauksessa kyllä sekin sit tulee mitäs mieleen. Ja siellä on, eikös toi ollut nyt sellainen Bossi 440 vai niin kopio, niin se täytyy vaihtaa sen kunnollisen pumppuun. Ei luota noihin kiinalaisiin ja sit se juu ei. Niin tämä toimii tämä systeemi ja siinä on siirtopumppuja. Mä tein akkutällinkin, mutta se on tosi pienellä akulla. Mä en tiedä miksi mä sen noin pienellä tein tuo ja no kyllä se nyt varmaan menee, mutta tää olisi niinku valmis ja puskurit tulee. Autos kuuluu olla puskurit, tai niin se riippuu nyt autostakin. Ja no niin. Ne tuli ne puskurit sillai, mä muistan niitäkään, mulle ei on niitä nyt täällä. Mä meinasin, kyllä silloin zoomailtiin, että leikata, mä leikkaan ne sillai. Mut katsotaan nyt sit millai se istuu. Tässä on mäkin jotain spraymaaleja hai silloin, ne on ollut kalleiko. Tällä oli joku tarina, mun täytyy kysyä entiseltä omistajalta. Mun mielestä täällä oli joku tarina, niin tämä jätetään. Mun mielestä se kuuluu olla noin. Siinä on vähän ryppyä, mutta ei anneta niitä haitat. Joo, en mä nyt sit tähän hättää keksi enempää. Et koitetaan pistää sitä nyt pikkuhiljaa. Ja Corveten upgradetus kakkospaketti, se pitäisi tulla ihan pian. Siellä on jarrusatulat ja tullut vähän 2 erilaista tietoa. Meneekö jarrut epätasapainoon, kun sit on edes liian isot suhteessa takapäähän, mutta sitten taas on sanottu, että ne toimii silti. Sitten on sanottu, että etupään jarrut voi siirtää bolt-on takapäähän, mutta sitten ei ole käsijarru. Mutta sitten kun katsoo netistä millainen käsijarru on Corvetesta, niin siellähän on rumpu siellä. Niin. Kyllä nyt käsijarru täytyy olla liikenneautossa. Mutta tosiaan mä koitan tässä lähipäivinä niin saada se halli ja nostetaan se ylös ja pyörät pois ja ruuvataan niitä tolppia, että sen peruskorkeus nousee vähän ylemmäs, niin sit se ei mene enää liian alas, kun ne takapyörät ei nyt mahdu sinne ja ei sen tarvii mun käytössä olla semmonen. Tän tulee lämmin. Huhhuh. Mut ei mitään. Mä koitan sit pikkuhiljaa tässä semmoista rytmiä, että jos kerran viikkoon sais, mut kyllä se vaan on, että töitä on niin paljon, että ne periaatteessa haittaa harrastusta, mut tätä tehdään ainakin kotona. Siihen ei ole tekosyitä, että ei jaksko, kun kyllä sit kun töistä tulla kotiin, niin vähän jotain levätä ja sit tulla tekemään fiatti. Tässä on muuten semmonen, mikä se nyt, dump-valve. Mikä se on suomeksi? Se pitää oikein iso äänen ja niin se joo, tässä kun on pakko tulla fiilistelemään tähän. Ai saakeli, tää on kyllä. Tää on niin. Niin, sit mä koitin etsiä missä se ahdinno ja varmaan jo muissakin videoissa tullut selväksi, että mä hukkaan kaiken. Ihan kaiken. Ja se ahdin ei ole tästä paikasta lähtenyt. Mut missään sitä ei ole. Mä luulen, että nyt mennään pistämään sauna päällä. Yes.